tunneliin kattoo, mitä siellä on. Siellä on varmaan hämähäkki. Joo, ei tää pitkä. Oot pakko tulla. On, on. Pakko tulla. Tää on jo pimeetä. Ei oo. Hyvin näkee. Hyi, mä en halua. Tule, tule. Perkele. Mitä tää on? Siellä on käärmeitä. Ei oo. Ei tolla metelillä ole käärmeitä tän. Odota mua. Joo, joo. Tule, tule. En tule. Eikä kun, hei. Just niin. Sinne jäi. Joo. Naiset. Nice.